Topi Heikkinen, rallycrossin jaamosikilpailu Kouvolassa. Sä oot nyt satsannut panoksia tuonne USA:han, mutta nyt ollaan kotiradallakin taas. Kyllä, ja hieno olla kotiradalla. Meillä on paljon suomalaisia yhteistyökumppaneita ja sitä kautta hieno tulla ajamaan ylipäätään niin kuin Suomeen ja Kouvolan osakilpailuun. Kuitenkin EM on kova tasoinen kilpailu ja meillä on kaikki Suomen huiputkin tässä samassa kilpailussa. Ja tosi mahtava hieno fiilis olla täällä. Kerro vähän tuosta kilpailukalustosta ja tiimistä, jossa ajat. Meillä on tämän Forin tehastiimissä ajan tämän kisan kanssa ja meillä on sama auto, mitä käytetään kanssa tuolla muualla päin. Eli meillä oli viime kisa Barcelonassa ja sieltä autot lennetettiin suoraan tänne näin ja niillä mennään. Meillä on 600 hevosvoimaa niin kuin kaikilla suunnilleen muillakin on ja nelivetoauto ja Ford Fiesta alla. Onko tämä Kouvolan kilpailu sulle vaan sellainen, että katsotaan vähän missä vauhdillisesti mennään ja tarjotaan yhteistyökumppaneille näkyvyyttä Suomessa vai onko sulla oikein tiukat kilpailutavoitteet myöskin tähän kilpailuun? No kun me annetaan meidän yhteistyökumppaneille paljon näkyvyyttä ja mutta en mä voi sanoa kyllä tavalla, että me tullaan vaan jäljettä, niin että me voitaisiin kuitenkin tällä ajeta.